Ai saakeli. Ai saakeli. Ja se rupeaa ihan jalka kovettumaan. Morjesta porukka, mitä menee, mun nimi on Teinä, ja tervetuloa Forza Horizon 4 videolle. Ja sinä, joka et ole tilannut kanavaa, tee se nyt. Okei, eli ajellaan tästä kotiin ja... Ja pitääkö mun ruveta oikeesti? Hei, täällä on näköjään se tommonen kylttikin jossain. Pitääpäs onkastas toi kyltti. Kyltti tuosta, missäs tällainen kyltti onkaan? Näkyy tuossa minimapissa, mutta onko se täällä talon takana? Mitä? Missäs tommonen influence-kyltti nyt sitten makailee? Minä en pääse autosta pihalle, niin... Onko se tossa? Ei. On. Hyvässä paikassa, jumalauta. Eihän tommosta voi löytääkään. Paljonko sitä tuli influenceja? Exploder rank 5. Mä haluan katsoa sen influence-pistemäärän, mitä sitä tuli influenceja. Vähän hitaasti ne meinaa noin pisteet tuohon tulla. What up? En tiedä. Aivan sama, ei se tuu. No niin. Vaihdetaanpa sitten autoa. Autoa tälle päivälle. Ei jaksa ajaa enää tolla. Toi on vähän tylsä. Niin katsotaanpas, mitä meikäläisen garaakessa on. Onko täällä mitään semmoista niin sanottua testattavaa autoa? Tällä hetkellä tietysti Ferraria olisi typerä Civic. Typerä Civic hieman kyllä kuumottelis, mutta me voitais ajaa jollakin oikeasti nopealla. 911 GT3. Turbo Porsche. Kyllä. En ole muuten kyseistä autoa edes testannut. Onkaan tässä kumit. All right, it's time. I have a supposedly impassable muddy spring road, a okay. Team of motocross riders, and an mutta... urgent need to see what you make of this. No joo, tää meni vähän tällai taas erikoisesti, mutta ei se haittaa, mennään showcase-eventtiin. Mutta mä haluan oikeesti eka katsoa sen, että mitä täällä tapahtuu? Vissiin tulee hieman myöhässä. Ei se, juotua, melkein tuli golfi. Common bootsit. Ai, mulla oli toinenkin spini. Nice. Mitäs täältä tipahtelee? Anglia 105, 59 malli. Hieno auto. Erittäin hieno auto. Niin, mä meinasin tosiaan... nyt sammutetaan radio. Varovasti näppäillään tätä, ettei sieltä taas kaikkia naikkosia esille ynnä muita. Miltäs tämä... Oi, katokaas, kun näyttää tyylikkäältä täältä sisältä. GT3 RS. Ottaako kiekkoja? Ottaa kiekkoja. Ottaa kiekkoja. Kyhy, kato. Oi, saattaa ajaa rattiin asti kiekkoja. No niin, mennään sitten tonne. Katsotaan vähän millainen auto. Hienot soundit. Hienot on kyllä Porschessa soundit. Tämä on niinku for real life hienoin auto, mitä minä olen ikinä korjannut, on tämmönen GT3. Ei suinkaan ehkä kallein, mutta hieno. Aha, mulla on tässä soramontun vieressä. Pitää päästä tätä soramontulta nyt vaan veks. Siellä näyttää olevan influence-boardikin tuolla jossain alhaalla, mutta ei me nyt lähetä mitään influenceja täältä hakemaan, vaan me lähdetään tonne kisaamaan. Perkele, kun meinaa flunssa tulla. Speedrappiin aika huono pointsit, mutta nyt ei ollutkaan se. Mä sain siltikin siitä yhden pisteen. Yksi tähti. Okei. Jos tästä päästään joskus asfaltille, niin tätä voisi sitten vähän kokeilla. Se on kyllä niin harmillista päästää tämmöisessä, kun sitä autosta tulee heti kauhean sotkunen. Ja kuitenkin nyt puhutaan tämmöistä niin arvoautoista. No tuossa on toi influence boardi nyt niin likellä, että tää on melkein pakko ottaa, kun ei tarvitse tieltä paljon edes erehtyä.
Eikö se oli fast travel boardi? Okei. Okay. Niin joo, siinä oli toi sähkönkuva. Sähkönkuva kuin salamankuva. Kai tällä myös satasta uskaltaa ajaa. Jänis! Jänis! Tuolla olisi influence boardi. Haetaan se. Se ei nyt paljon meidän matkaa tässä pidennä. Ahaa, täällä on joku muukin. Sitä saa 3000 pistettä. Noin vaan. Noin vaan tuli näpättyä 3000 pistettä. No niin, tuli se asfalttitie. En halua pitää itseäni jännityksessä enää, kuinka tämä revittää, että tällä oikein lyö läiskää. Minä en halua sotkea sitä täällä kurateillä, vaikka mä olen sen sotkenut jo ihan täysin, ajellut kaikkia kantoja päin ja muuta, tuhonnut tällä. Mutta ei se mitään, me pestään se tässä lätäkössä. No niin, peseytyy. Okei, The Horizon Motocross Showcase Event. Ei mitään muuta kuin sinne, niin. Saanko mä ajaa moperilla? Vitsi olisi siistiä, jos sais ajaa moperilla. Ah, boy, come on! Rallimallin, onks toi Fiesta vai onks toi Focus? Onks toi jo Fiesta? Taitaa se olla. Elikkä onks tää vähän niinku se, kun se alakas, niin hyvin samantapainen. Ohoho! No motocross-temput on kyllä, ne on kauniita temppuja niille, jotka sen osaa. Ei voi mitään. So, how are you on the dirt? Pretty good, right? I've seen you drive. Jos, mä oon tosi hyvä in the dirt. Sitähän kaikki on aina okay. Sanonut, että mä oon todella hyvä ajamaan dirtti-kilpailuja. Minä itsekin olen sitä mieltä, että olen aivan paras siinä hommassa. Tommoinen suisuskin osaa vetää helposti. Mä uskon, että kolmonen silmä ja menoksen. Alright guys, this will be easy. Tai ehkä nelonen. Vitonen. Tämähän on se sama ajo, mikä on siinä alussa. Tai tää saattaa olla vähän erilainen. Ui ui, siitä meinas ottaa ja lähtee luisu. Mut täytyy sanoa, että heti huomaa, tää on ralliauto, niin tää pysyy tällä dörtillä kyllä ihan satanan hyvin. Tässä ei ole, niin kuin, täytyy sanoa, että ei ole mitään ongelmaa toistaiseksi hallinnassa. Saa vetää ihan täpöllä. Ja tää tuntuu todella hyvälle autolle. Pitää vissiin pikkusen hidastaa. Tuolta kiertää vesilätäkkö. Pumppu! Kytkin! Ja kaasua. Damn! Osuu se vesilätäkköön perkele, vaikka yritin sitä väistää tuolta. Kestäisikään lyödä kutoseen silmään. Vittu kestää! Toinen hyppy. Nyt meinas miestä viedä, mutta ei vie. Herra Jumala, nää ajaa siis todella lujaa nää motocrossmiehet. Mä vedän ihan lappu lattiassa. Jesus! Hyppy! Meneekö mukaan? Ei, mä ajattelin, että ei saatana, ei mene kyllä tosta yli. Red down. Kolmosta. Nelosta. Saakelin toi kultasuihku, mikä ton yhden miehen moperista jäi, niin kyllä nyt teki mulle temput. Mä vain lähdin seuraamaan sitä. 94%, siis miten mä voin päästä tämän? Ei saakkelson, mä tulin toiseksi! Come on! Mun on pakko ottaa restartti, mutta mä en tiedä sitä nappulaa, mistä se ottaa restartin, koska tuut tässä on muutettu näitä nappuloita, on hieman ärsyttävää. Mä kyllä yritin oikeesti, mutta se oli se pieni moka, kun mä lähdin siitä vetämään sinne eri suuntaan. Ja sitten tää alku olisi pitänyt aloittaa nelosella. Nyt on nelonen päällä. Mikähän vatipää sitä laittaa tänne, missä ne oli viesti? Ei kun toi oli vissiin WhatsApp-viesti. Eikö se tiedä vittu, että mä pelaan? Silloin ei laiteta mitään viestejä mulle. Sitten noi vesilätäköt tietysti syö nopeutta. Aika dramaattisestikin.
Mutta onhan tää siis, täytyy sanoa, että ralli on mukava päästä tämmöisellä oikealla ralliautolla. Nyt ei tänne vedä mitään ritariassa autolla yritä edes. Vaan tätä saa vetää tämmöisellä oikealla. Nyt pitääkö olla cheatata tuota minimappia, ettei käy uudestaan satana samalla lailla kuin sen keltaisen kultasuihku kanssa. Koska noin motocross-miehet, ne vetää omaa rataa. Kytkin. Ja nyt pitää muistaa tämä skipata täältä. Kyllä, saadaan täys vauhti. Vauhti ei hidastu sekunniksikään. Mieletöntä. Sitten vaan vedetään tästä näin kylmärauhallisesti täpöllä. Ja kytkin. Noin. Nyt ei mennyt soutamiseksi. Sitten. Oho, täällä pitäis vissiin jarruttaa. Vitut tartte jarruja. Mitään jarruja ei tarve. Kyllä se oikee kaasulla. Vaikka enempää ei niin oikeasti tällä autolla ei lujempaa voi päästä. Nyt tää vesikohta on paha. Mut siitäkin selvis oikeesti todella hyvin tällä kertaa. Ei lähtenyt yhtään heittelehtimään, kun muista painaa kytkimen oikeesti pohjaan. Okei. Looks like I'm the only one left. No ne. Mä ajan oikeesti niin lujaa, kun tää kulkee. Haista motocross-mies. Vittu! Kyllä. Se tuli sieltä. First place. That was amazing. Kyllä. Oletko samaa mieltä? That was amazing. I'm amazing man. Sitä vaimokin aina sanoo. Ei kuitenkaan ihan aina. Tästä ei kauheasti influensseja nyt tullut, mutta super motherfucking wheels been coming up. Siistiä. Now, I must have done something wrong because I'm still not seeing you on the Horizon roster. While I look into this, go and teach me a lesson, will you? Hey, don't feel too bad for the drivers who got knocked out last round. When you see this next round of events, you might think they're the lucky ones. Round 6 is a go. Ja jatkuu. En tiedä yhtään mihinkä jäin. Ai niin, mä pääsin kisan läpi. Mun piti käydä tuossa vähän puhumassa pihalla miehille, jotka tekee tuota meidän pihaa uudestansa. Niin, jotta mitä kiveä sinne laitetaan. Tai ne tuli ystävällisesti kysymään. Se nimittäin kunnan kaverit kaivaa meidän talon tuon puoleista ojaa. Ne tekee putkittaa sen, niin ne on paskunut meidän koko pihan tosta. Niin ne tekee sitten pihan uudestaan. Okei. Mitäs me sitten tehtäis? Ystävät rakkaat. Pannaas tuota nyytä. Ei vittu. Ei osaa. Missä se filtteri on? All pois and nyt vaan tilalle. Elikkä me ollaan niinku tämä osio täältä nyt suoritettu. Täällä ei oo muuta kuin taloja. Sitten täällä on vähän rallikisoja. Tossa on näyttää olevan tämmönen exhibition available. Tää on Road Racing Series. Mä uskon, että tää Porsche voisi olla siihen ihan semmonen kova. Turn around when it is safe to do so. Käänny. In 100 meters. Kokeillaan tosta sit ottaa pienet lähdöt, kun päästään tuohon suoralle tielle. Noni. Ai saakeli. Tässä rupeaa ihan jalka kovettumaan. Vitsi kun piirtää hienosti. Onks toi ilmavirta vai onks toi vettä, mitä tossa... Ei kai se ole ilmavirta vaan, mitä tulee tuota puskureista. Mieletön downforce vetää autoa tiehen. Meneekö 300? Nyt on kyllä paha sanoa. Kyllä tää varmaan 300 kulkee. No en tiedä. Menee tää nyt 300. Jesus! Motherfucker! Meinasin lähteä luisuun, mutta ei sitten. Se oli aika hauska. Aika hauska pätkä oli kyllä päästään. Pitää olla vain vähän varovainen, ettei poliisit tule. Turn left. Tämä on ilmeisesti nelivetonen, kun joten meinaa lähtee luisuun. Mut hyvä on pito. Älyttömän hyvä pito. Aivan rajoitinta vasten. Vääntö kyllä loppuu jo ennemmin, mutta ei se mitään haittaa.
Mutta kuitenkin hieno aina rajoitti meille ampua. Okei. Lakehurst Curb Circuit. You have arrived at your destination. You have arrived your destination. No niin, päästäis nyt pian kesälle, niin olis hyvä. Track Toys. Tää on kyllä aika epikin tuntunen auto. Tää on vittu, tää on kaunis. Mama. Kunnon Porsche. Kunnon Porsche. Lakehurst Corp Circuit. Ei mitään muuta kuin start race event. Sitten lähdetään. Mitäs täällä on muilla jotakin? Mitä autoja nämä on? Tämmösiä mopoautoja. Joo, se tuli jonkun Caterhamilla. Missähän pelissä se oli? Se oli varmaan tossa, olis ollut Gridi 2 vai 1, missä oli Caterhami. Caterhamilla piti ajaa joku missioni, ajota joku semmonen. Vitsi, se oli hauskaa. Se oli mun mielestä joku dirtti, 1 tai 2, ei kun Gridi. Ei dirtti, kun Gridi. Niin se oli kyllä aivan loistava hauska auto. Kridit oli muutenkin hyviä, 1 ja 2, mutta sitten mä en tiedä mitä tapahtui jatko-osille. Jatko-osat ei enää ollut hyviä omasta mielestä. Niin, täältä vaan ohitte. Päästä nyt poika sille. Siis jätkä vetää jollain, mikä satana rellun Clio, mutta oliko se RS-reuni taisi olla. On kyllä hieno päästä tällainen. Kai toikin on tyyli jarruttaa. 3 läpsyä. Ensimmäisellä läpsyllä on päästy ainakin nyt 3. sijoitukselle. Loppusijoituspaikkaa ei tiedetä. Tai tiedetään, toistaiseksi on ilme jo hautausmaa jossain kohtaa elämää. Mutta toivotaan, että ihan vielä. Ainakaan ennen kuin mä oon päässyt pelin läpi. Eli mä olen jäänyt kaikki kilpailut. Ei kai. Ei tarvitse ajaa. Kyllä jos henki lähtisi, kyllä pelaamiset jäisi. Jos tietäisi, niin varmasti jäisi vittu vähän moni muukin, jos henki lähtisi. Mutta jos tietäisi, että henki lähtisi, niin kyllä minä videopeliin enää koskisi. No niin, siitä niin. Lämpsyä. Noi, vähän pudotetaan 4:lle tai ehkä jopa 3:lle. Pieni jarrun näpäytys ja taittuu. Näin vaan. Kyllä. Sieltä. Jesus. Ei lähde luisella. On kyllä täytyy sanoa, että Porsche on kyllä erittäin munakas peliajaa. Jää. On kyllä hieno vehe. Tää on kyllä oikein, niin kuin, täytyy sanoa, että nyt on niinku supersiisti aina. Mä en edes muista, sainko mä äsken sen Super Wheel Spinin, mitä mä en pystynyt katsoa, että mitä mä siitä saan, kun mulle tuli lähtö. Okei. Vitosta silmään ja menoksi. On kyllä. Nyt on kyllä kova vaihe. Pannaan vähän musiikkia. Tässä ei kuitenkaan niin hieno ääni toi, että jaksaisi kauhean kauaa kuunnella. Tässä on aika tämmöistä, onhan tässä nyt tämmöiset säröt äänet ja sillain niinku näin, mutta on tässä pelissä ollut niinku esimerkiksi VR6 Volkari. Se on nyt se asia vieläkin, mihinkä mä palaan vieläkin. Mä en ymmärrä, mitä varten se Corrado tehtiin sillä VR6, koska se Golf on jo VR6. Eikö se olisi ollut paljon kivempaa saada siihen erilainen moottori siihen toiseen autoon? Niin ne ei olisi 2 samanvalmistajan autossa 2 samaa räminää. Okei, ensimmäiseksi Lakehurstilla. Näin vaan. Siitä vähän jorraillaan sitten ja viisotaan ja tanssitaan. Dance move, niin sanotusti. Oho, tästä tuli jo niinku 6,5 tonnia influenssaa. Tästähän tuli ihan mukavasti. Yeah, tuliko mitä? Porsche Cayman. Hyvä unlocked. Sitten siellä olisi vähän paitaa taas tuloillaan.
Horizon roster. Okay, super motherfucking wheel spin coming up. What do we have here? Mitä saadaan? Sea of Thieves team. Torvi. Jeppi CD Viitonen, ai että ihan hauskat. Cream knit sweater. Saakaa tälle puettua naisten vaatteita. You're through to round 7 of the Horizon Road Racing Series. I've been looking at your race data and I'm not surprised by this at all. Keep it up. Mun mielestä tässä on jotenkin ehkä toistaiseksi vielä, ainakin tässä vaiheessa peliä, niin tässä on huomattavasti selkokielisemmät nämä kilpailut merkittynä tänne, kuin mitä ne oli merkitty tonne, mikä tää nyt on? Mitä mun pitää nyt tehdä? Men pois siitä. Niin ne on huomattavasti selkokielisemmin merkitty tuonne, kuin mitä niin. Ne oli Horizon 3. New card has been added to your courage. Ai niin joo, mullahan oli se. Joo, kyllä. Kyllä. Saatiin se jeeppi. CJ Viitonen grenade. Aika mieletön. Okei, mitäs sitten vielä? Vielä jotain voisi ajaa. Haetaanko Barnfind? En tiedä. Niitä on nyt taas 3 mapilla. Me ollaan niinku tossa, niin me voitais tietysti hakea toi Barnfindi tuolta. Niitä Barnfindeja nyt kuitenkin tässä pelissä aika hyväisesti oli. Turn around when it is safe to do so. No niin, ei muuta kuin menoksano Anni Lennox ja lähti menemään. Lähti nosteen. Raktori, saako tässä tuunnattua raktori? Se Volvon rekka olisi kans siisti. Mä en olisi kattonut, mitä se maksaa. Mä epäilen, että se on varmaan sen verran suolaisen hintani, että ei ihan tuolla mun massilla, mikä pankissa on, niin ei varmasti ihan semmoista saa. Okei. Turn sharp right. Ei se luista. Tää on hyvin suunniteltu tää Porschen alusta. Tää ei kyllä luista oikeastaan yhtään. Tää on erittäin miellyttävä auto. Mikä shum ysin? Sä ajatte siellä ajelee ja kaatelee puita. Sen kostaa Streasuren mapin ja meni suoraan sinne, mikä tarvii. Mut tarvitse saatana siellä häröillä. Nyt sekin löyti. Onks se täällä? Siistiä. Okei. Subaru Impreza. VRX. One for me finally. Ai jettä. Nyt on. Voi vittu noin lisävalvoja. Come on. Really rare find. Saakaa ne tosta pois. Mä en ymmärrä, kyllä mulla ei niinku meinaa ottaa eteen ollenkaan noin lisävalvoja. Kyllä se mun mielestä niinku. Joo, mä selitän tän lisävalojutun nyt teille. Ne on lisävalot olis ok, jos jokainen automerkki suunnittelis vittu erilaisia lisävaloja omiin autoihinsa. Mutta ei, kun jumalauta, ne kaikissa autoissa on saatana samat vitun hellat. Semmoset niinku oikeesti, mihinkä sä tarvittit jossain konepellissä 24 tuumaasta Asan televisioa. Ne ei sovi vittu vierekkäin, ne pitää laittaa ylökkäin ja alekkain. Ja viistottaa ja vaikka kuinka. Tää on se syy, minkä takia mä en tykkää lisävaloista. Jos esimerkiksi tuossa Subarus olisi Subarun omat valmistamat lisävalot, mikä olisi hienosti muotoiltu auton muuhun muotoon, asia voisi olla täysin eri. Mutta kun ne on noin tyhmät hellat. I even keep this one for myself. 5 tonnia influenssia, 19 tonnia puuttuu influenssia niin sanotusti seuraavasta vuoden ajasta. Mutta nyt käydään pohemma ja käydään kattoos vähän, jos saatais tälle äijälle vähän uusia gledjuja. Pakko, oi mistä se tie menee? Ai se meni tosta. Käydään katsomassa tosiaan, saako ukolle vähän uusia vaatteita. Niin olisi vähän ehkä astetta kivempi olla sitten, kun olisi puhdas paita. Olipas mutaa.
Kyllä näyttää tuolla metsässä olevan. En jaksa lähteä hakemaan fast travel boardia. Päästellään vaan täpöllä tästä näin. Onko tuossa sillalla? Onko tuossa silta? Jos siinä on silta, niin se näyttää, että siellä olisi influence pointseja. Tuossa on valokuvaus, beauty spot. Mua ei toi beauty spot kiinnostaa oikein oikeasti millään tavalla. Se on tässä. Mä menen tästä alas. Mä osun siihen. En osunutkaan. Missä se boardi on? No eihän tohon nyt voi päästä. Ei kun jaa, sit pääsee tuolta. Mun pitäis päästä takaisin kuivalle maalle. Tää oli hyvä taas. Tenhon törnäykset. Ne on aina toimivia. Vaikka itse sanon, siitä ne. Näin. Porssakin on saanut vähän silpeensä, mutta ei se mitään päättää. Nyt pakitellaan täysillä ylhäällä. Yritetään osua jokaiseen puuhun. Mä oon Porsche on niin hajalla jo muutenkin, ettei sillä enää mitään merkitystä oo. Oho! Olipas liukasta! Road is very slippery ja sillä lailla. No ei, että mennään. 18 tonnia, eli ensi jaksossa saadaan kesä. Ja jos saadaan kesä, niin saadaanko me sitten tää niin sanottu alkuprologue läpi? Ja kun me saadaan alkuprologue läpi, niin sitten kun me pystytään rakentamaan Tenhola. Tenhola klubi tähän peliin. Ja sinne pitää saada tällä kertaa enemmän porukkaa, mitä oli Horizon kolmosessa. Täytyy kyllä sanoa, mä rakastan tätä peliä aina. Tää on kyllä vittu mä tykkään tästä. Tää jotenkin enemmän istuu meikäläiselle kuin kolmonen. Mä en tiedä, mua vitutti se Australian aavikko ja se viidakko siellä niin lujaa, jotta tää on huomattavasti kivempi. Tää mappi on mun mielestä niinku superhauska. Ja sitten noita kaikki justiin talvet ja ynnä muu. Oho! No niin! Kingfisher Cottage. Käydään yhtäkkiä kattoos relekauppaa, minkämoisia kuteita tälle Kingfisherille saa. Ai saakeli, anteeksi. Mistäs mä sen näen? Autoshow, mutta ei, garage, customized charter. No niin. Ai että, joo, mun charteri on ton näköinen. Mitäs täällä on nyt sitten uusia kuteita? Oi, Forza Horizon 2 t-shirt. No, eiköhän mä nyt. Ei, mitäs täällä on? Modern supercars. Pannaan se, se on ihan siisti paita. Sitten, oi katsokaa, grey hoodie, punainen nahkatakki, galaxy blazer, ai saakeli, ei, otetaan toi harmaa huppari, sitten housut, damn boy, Red Bulls ja Jokers, ihan oikeestikko, pannaan noin, köykäinen aja, on hieno aja, sitten tommoset white sliponit, pink trainers, white classic trainer, black trainers, ei, white slip on it, leopard cab. Ai että, aivan saakeli. Ai, mä en oo saanut vieläkään näitä omia silmälasejani auki. Nenä ei, risti, ei oo saatu rannekelloa, handuun ei oo saatu mitään, outfittiä ei oo saatu mitään, ja emote fist pump. Pannaan fist pump päälle. Showboat. Ei kun Victory. Ja sitten pannaan The Wave tonne showboatiin. Näin. Kyllä. Nyt on mies tuunattu. Mutta Tenhon kiittää, kuittaa. Kiitos jälleen kerran, että olette mukana tsiikaamassa Forza Horizon 4 video. I'm out. Moi.